tästä arktisuudesta aika pitkälle juontaa. Se, että se on niin kuin opittu käyttämään sitä ilmaisukeinona, niin se on tietysti niin kuin kehittynyt, ei kovin nopeasti, mutta niin kuin parinkymmenen vuoden aikana. Ihmiset on havainnut, että tämä on niin kuin meidän tapa tuoda itseämme esille, koska tämä on niin kuin luontaista meille, koska meillä on niin kuin tämä tausta tämmöinen kuin on. Täällä ei kauheasti mitään Havaijin ilmasto odotettavissa pitkiä aikoja. Täytyy niin kuin varautua ja asennoitua. Täytyy olla jotkut aseet, millä sitä vasten taistelee. Ja tämä on vaan niin kuin tapa. Tämä on oikeastaan niin kuin terapia kovin monelle ihmiselle selvitä tästä arktisuudesta. Don't hesitate! Don't hesitate! Kyllä sanat on ne, mitkä ihmisiä kiinnostaa eniten. Ja tottahan niillä voi viestittää erilaisia asioita. Ja ilmaista semmoisia asioita, mitä varsinkin täällä tapahtuu. Että Black Metallissa maalataan aika mustia näkymiä siitä, että minkälainen on asioiden toinen pimeämpi, ehkä hyvinkin musta puoli. Minusta se on ihan hyvä ilmaisumuoto siinä, missä joku kevyempikin metalli. Että kyllä sille on oikeutuksensa ja se, että mikä sen niin kuin asema on ja että liittyykö se johonkin riittiin tai kulttiin tai rituaaleihin, niin on monesti ihan ylikorostettu. Black metal-bändien jäsenet monet tunnustavat olevansa satanisteja tai saatanan palvojia. Ja näiden saatanan palvojien järjestämissä tilaisuuksissa esiintyy monesti näitä black metal-bändejä. Jos nuori pukeutuu niin kuin musti ja kaikki ulkoiset merkit viittaa siihen, että hän olisi jotenkin niin kuin kauhean kiinnostunut tästä satanismi-ilmiöstä, niin eihän häntä silti voi niin kuin leimata satanistiksi eikä saatanan palvojaksi. Kyllä mä henkilökohtaisesti tykkään pukeutua mustaa ja mä luulen, että näin se kyllä onkin, että jotenkin se näyttäisi aika jurupolta, jos siellä valkoiset farkut ja valkoinen paita päällä olisi. Musta tuo on joku keksinyt hyvän myyntikikan, että saa mustaa nahkatuotetta sun muuta myytyä ja niitä. Kyllähän tää varmasti pitkälti on semmonen muoti-ilmiö, että ja varsinkin nyt Suomessa tänä päivänä tuo Hyvinkään tapauksen takia tämä on nostettu niin paljon julkisuutta ja otsikoihin, että nuoret on määrätyssä iässä ja ne hakee jotakin jännitystä elämään ja tästä niin kyllä sitä jännitystä saavat riittävästi. Että monet saatananpalvojat uskoo, että on olemassa niin kuin persoonallinen paha, jolta he saa myöskin niin kuin voimaa tavallaan niin kuin siihen vapauden kaipuuseensa ja siihen, että ihminen ei ole niin kuin kahlittu minkäänlaisiin auktoriteetteihin ja tällaisiin. Mun mielestä se, että kuuntelee tietynlaista musiikkia, niin ei saa lähteä siitä, että joku kaveri sanoo, että kuuntelee tämmöistä musiikkia, vaan se täytyy löytää joku juttu siitä musiikista itse. Mulla ei ole mitään sinänsä saatananpalvoja vastaan. Ja pitää sitä itse varmasti tärkeänä, jos ne saa siitä jotakin niiden omalle elämälle, niin silloin se on mun mielestä ihan ok. Ihmisten pitää tehdä niitä asioita, mistä ne tykkää. Mutta se, että jos tämmöinen yleinen yhteiskuntarauha alkaa järkkymään sen takia, että muita on kohta enempiä ja enempi, niin silloin se ei mun mielestä ole enää hyvä asia. Tähän on listattu kaikki Suomen puukirkot ja paikkakunnat ja rakennusvuodet ja syytä, miksi tämmöisiä listoja on tehty, niin jokainen voi päätellä omassa mielessään miksi. Se, mikä on musta niin kuin kaikkein pahinta, on varmaan niin kuin hyväksikäyttö. Sekä henkinen että myöskin fyysinen hyväksikäyttö, mitä tapahtuu. Tämän asian tiimoilta paljon on nuoria joutunut hoitoon ja hakemaan ammattiauttajan apua henkisiin ongelmiin, mielenterveydellisiin ongelmiin. Se on niin sisälämpiävä yhteisö, ja eli siellä on kovat säännöt ja siellä täytyy tehdä niin kuin
yhteisömäärää. Se aiheuttaa taas paineita sitten kotona, koulussa ynnä muu. Aika useinhan niissä jengeissä on niinku sellaisia sääntöjä, että tavallaan niinku jengin johtajien niinku sana on niinku laki ja sitä niinku pitää noudattaa niinku viimeiseen asti. Ja ihan samoja ilmiöitähän on erilaisissa uskonnollisissa lahkoissa myöskin, joiden johtajat varsin usein on persoonalta häiriintyneitä myöskin. Musiikki ei voi niin kuin vahvistaa ihmisessä sitä puolta, että sun täytyy niin kuin tappaa itsesi tai se on aina niin kuin ratkaisu. Tai... Musiikilla ei mun mielestä ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Muuta kuin tämä black metal musiikki kyllä jollakin tavalla. Niin kuin menee niin kuin äärimmäisyyksiin tämä, että on ruvettu uutisoimaan lehdissä, että nyt on joku ihminen on lahtattu, että siihen liittyy black metalli. Montako ihmistä Suomessa on tapettu kirveellä ja siellä on soinut humppa taustalla? Kuka sitä syyllistää? Humppa sinällänsä, niin se ei minun, mutta tuo kotimainen Iskel, lähinnä Jamppa Tuominen ja Kake Randeli, niin on tosi lähellä sydäntä. Varsinkin kun vähän on niin kuin nousu johteisessa. Suomalainen Iskelmä on paljon hyviä biisejä. Paljon löytyy. Hyvä esimerkki on tuo. Sanopa nyt se Satuma. Vielä kerran tervetuloa Jyrkiin. Teiltä on tullut ensimmäinen levy, eli tämä Dark Side of Mind. Oululainen heavy metalli musiikki on ulkomailla nyt kovassa kurssissa. Jo parinkymmenen yhtyeen kourassa on kansainvälinen sopimus maailman metallimarkkinoille. Ei sitä tavallaan jaksa olla kauhean kauan tyytyväinen siihen, mitä on tapahtunut. Ja se on vähän sama asia kuin kaikilla ihmisillä on elämässä, että jotakin jos saavuttaa, niin ei siihen hirveän kauan jaksa olla tyytyväinen. Että ei oikeastaan semmoista hetkeä vielä tullut, että ainakaan mulla olisi mikään asia kauhean pitkään tuntunut tosi hyvältä. Suuntaviivat täytyy niin kuin yhdessä lyödä lukkoon. Elikkä se, mitä bändi haluaa tehdä ja mitä levyyhtiö haluaa julkaista. Tämän periaatteessa molemmat voisi tehdä täysin toisistaan riippumatta niitä omia juttuja, mutta se on paljon antoisampaa, jos levyyhtiö sanoo jo mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, että olisi hyvä, jos otettaisiin tämmöinen biisi siihen mukaan levylle, tai olisi hyvä, jos tuota biisiä ei tehtäisi ollenkaan. Koska ne haluaa sitten niin kuin siihen profilointiin puuttua sillä tavalla, että se bändi saisi mahdollisimman suuren yleisön. Tämä on varmaan ollut tätä prosessia. Ja mikään ei sitä kirjoittamasta uudestaan niitä lauloja, niin... Sitä konfessioni mua niinku ihmetyttää. Sitä ihmetyttää, että mä en niinku missään määrin ole samaa mieltä, mitä ne. Antipa ei oo soittaa. Niin, mutta sitä, ei, kun mä ajattelen silleen, että mitä siis jengikin sanoo, että kaikki on tykännyt sitä. Keikan jälkeenkin just, että mikä se uusi biisi, mitä soitti. Tosi hyvän kuullut. Se on nimenomaan, eihän ne soitanut mitään semmoisia ihmeellisyyksiä. Siis sehän simppeli biisi kuin mikä, mutta Confessioni voisi tehdä semmoinen. Mun mielestä ainakin Confessionia ei jätetä missään nimessä pois. Ei niin. Kyllä mä tykkään After the Dykestakin sillä lailla semmosena rankkana rypistyksenä. Ensimmäisenä minä otan sut kotia ja mä rupean katsomaan sitä kitaralla uusiksi. Mm. Sitten mennään Reinikämpölle ja ruvetaan mikä musa lauskelee sitä. Ei sitä kerto se, että se on hyvä. Se tan kohta siinä on se, mitä ne ilmeisesti ei tykkää. Nyt on kaikki mahdollisuudet avoinna. Sieltä päästä on sanottu, että aiotaan bändiin satsata erittäin paljon ja
sinne on tarkoitus lähteä kiertämään ja tämä tarkoittaa sitä, että he uskoo tähän hommaan. Ja mitä palautu on levystä ollut siellä, niin kyllä ne on paljon tykätty.